Herran keskellä Juankoski Cityä. Mitäs mieltä te olette niin kuin veneilystä? Menee, jos on oikean sorttinen paatti. Niin. Voisitteko kuvailla oikean sorttista paattia? Semmonen lautta. Jaa. Konttoon ja kulkee. Mielenkiintoinen vastaus. Kyllä. Tutkikaamme asiaa tarkemmin. Lähdetään katsomaan. Jaha, johtaja täällä. Sattumalta jälleen täällä. Kummallisia sattumia. Tuossa kuvassa vilahti ponttoni alus. Tarkoitatteko mahdollisesti tällaista? Etsintä Oy:n unelma-alusta. Aivan. Otamme tästä hieman zoomilla. Etsintä Oy. Etsintä Oy. Se ei ole vielä paljastunut, mitä etsitään, mutta kuitenkin kovasti etsitään. Aivan. Ja voitteko hieman kuvailla, mitenkä tämä on rakennettu? Jaa, sillä tavalla. Siinä näyttää olevan tuommoinen veneen kokka tuossa edessä. Mm-hmm. Onko se hyvin oleellinen? Se on erittäin oleellinen. Se on, se on parantaa ohjattavuutta ja kelluvuutta ja sillä voi säädellä. Se toimii painolasti tankkina aluksissa. Aivan, ja olen kuullut puhuttava myös kalasumppuna se voisi toimia. Kyllä, ja sitten jos on, jos on olutpulloja, voi pitää viileässä siellä vedessä. Mm. Ja ulkomailta tuoda siellä pirtukanista. Joo, niin. Meriliikenteessä. Kyllä. Mm. Aivan, ja sitten siinä on kellukkeet, jotka ovat itse vakauttamassa sitä. Kyllä. Sitä aluksen. Pitämässä aluksen pinnalla. Aivan. Selvä. Kuinkas kovaa tämmöinen menee suunnilleen? Se on vaikea kysymys. Riippuu paljonko panee kierroksia koneeseen. Jos ajattelemme, että jos me käyttäisimme vaikka 5 hevosvoimasta Hondaa ja kaikki kierrokset auki, niin arviolta kilometriä tunnissa tulisi. Voi olla 15. Jopa 15. Jopa 15, joo. No silläpä ehtii tuota tuonnemmaksi. Tunnissakin, joo. Jopa tunnissakin. Mm-hmm. 15 kilometrin päähän. Sitä voi kävellä yrittää jokainen, se on kova homma. Aivan. Tuolla voi olla seljällään sen tunnin ja etenee 15 kilometriä. Niin, siellä taitaa olla tuon ulko-oven takana lämmintä tilaa. On. Kuivaa lämmintä tilaa. Se on kuivaa tilaa. Ja siellä voi paistella makkaroita. Ja näköjään terassilta sitä voi ohjata. Siinähän on. Ja terassilta voi ohjata. Siinä on ratti. On, joo. Mikä ei ole lähtenyt käteen vieläkään, vaikka siitä puuttuu monta ruuvia. No aivan. Mutta tässä ei ole niin nuukaa, vaikka rattikin lähtee käteen ajaessa. Aivan. Ei niinku haittaa ajoa. Kiitoksia, paikallinen ohikulkija. Tästä sattumalta olin tässä nyt tällä kertaa. Joo. Tämä on se unelma-aluksenne, josta puhuitte tuolla kirkonkylä, kaupungin keskustassa. Silloin viime viikolla. Ja sattumalta tapasimme jälleen. Niin. Aivan. No hyvä. Menkäämme tutkimaan tarkemmin. Menkäämme, joo. Jaha, tässä onkin sitten näkymä heti täältä aluksen sisäpuolelta. Tämä on peuhattu. Siinä sitä on viihtyisät sisätilat. Ja ovi, josta voi pulahtaa järven vilpoiseen syleilyyn. Ai, juuri. Onko johtaja ollut useamminkin tällä? On ollut. Viime aikoina on tullut oltua kyllä. Jaha. No. Sekä päivin että öin. Onko johtaja mahdollisesti pulahtanut myös? Möljään on. Aivan. Möljään on pudottu. Otamme uudesta kuvakulmasta. Kiinnitti huomiota tässä aluksessa oleva vene. Mitähän tarkoitusta varten se on? Se on yhteysvene.
Minkälaista yhteyttä sillä harrastetaan? Jos esimerkiksi vastatuulen vuoksi ei pääse satamaan, niin voi jättää tämän aluksen sinne mihin sen voi jättää, ja sitten yhteys aluksella soutamalla ja siinä olevalla perämoottorilla. Aivan, siinä näyttää olevan, siinä näyttää tuo Mercury perämoottori, vai onko se tuo pienempi tuossa takana? Se on tämä pienempi Mercury kyllä tällä kertaa. Tällä kertaa. No ei ihan yhteisvenässä tarvita niin suuria voimia. Tutustumme tämän aluksen pääkoneeseen. Jaha, siinähän se on lähikuvassa aluksen pääkone. Pääkone on niin vahva, että pitää vahvistaa tätä lankkua, ettei tämä mene poikki. Aivan, joo, aivan. Niin voimakas pääkone. Aivan. Lankku on aina vaarassa mennä poikki, kun se rupeaa työntämään. Kyllähän se tietysti tuommoiset pienet lankut katkeilee. Kyllä, tämmöinen 7x2 tuumaa. Aivan. Ainoastaan. No, pääkone tuli, siitähän menee näköjään sitten polttoaineletku ja ohjauskin siellä näyttää olevan. Siellä menee ilmeisesti tuonne ohjauspyörälle, joka on tuolla kyllä, etukannella. Aluksen alta kulkee. Joo. Tehostettu ohjaus tietysti. Ja sitten tässä on semmoinen erikoisuus, että tällä voi antaa ryypyn, kun ei enää itse voi ottaa. Tästä nappulasta niin kone saa ryypyn. Kone ottaa sen sitten kuskin puolesta. Aivan. Jaha, siellä iloisia uimamiehiä pulahtelevat täällä Irvin lahdessa Juankoskella. Tulee tästä Irvin Goodmanista. Tästä kuuluisesta Irvin Goodmanista, joka vieraili täällä mahdollisesti. Tässä kiinnittää huomiota tämmöinen vihertävä kone. Mikähän laite se on? Tekee sähköä. Se on sähkögeneraattori. Tekee mukavasti ja äänettömästi, lähes äänettömästi sähköä. 220 volttia. Joo. 85 desibeliä tuntuu lukevan tuossa ainoastaan. Ja sitä käytetään kai ulkotiloissa, että pakokaasut eivät häiritse matkustajia. Siinähän se onkin oven vieressä sisäpuolella turvassa, koska ovethan ovat lukossa silloin, kun omistajat eivät ole paikalla. Joka on tietysti aivan luonnollista. Ja olemmekin näköjään satamassa edelleen. Voimme kuvata ylhäältä päin ponttoonin pää, veneen pää ja toinenkin ponttooni sieltä pilkahtaa. Siinähän onkin näköjään sitten ohjausyksikkö.
Matti ja Seira. Jaha, päivä. Meillä onkin täällä matkustaja sattumalta. Turisti on mukana. Miltä teiltä tuntuu nyt tämä meidän ponttonilauttamme vauhti ja kyyti ja... Vauhti on ihan mukavaa. Katso, että mennäänkö karikolle tai ei sitten. Anteeksi. Turisti puuttui hieman ohjaukseen, mutta tästähän se selviää. Ei mentykään ihan saarta päin. Tämähän... Tuollahan se aukee meidän vesi. Jaha, voimmeko jatkaa haastattelua? Voimme jatkaa. Mietin tässä, että pitääkö laittaa pelastusliivit päällä heti tai sitten ei. No joo, se oli kyllä ihan aiheellista tämän äskeisen saartapäin ajan jälkeen. Mutta eihän se osunut ja osumista vaan lasketaan. Niin. Kiitos haastattelusta. Ole hyvä. Kohti aurinkoa. Ikkunan takaa kuvattu. No, mitä mieltä turisti nyt on? Ei ole vielä pelastusliivit päällä, ei mutta läheltä pitää. Läheltä on. Mehän olemme kyllä kokeneita merimiehiä. Oletteko? Kyllä me olemme. Te olette joka päivä 5 tuntia harjoitellut. Ennen 10 tuntia. Ihan työpäivät on harjoitellut. Kyllä. Kahdet vielä aamuvuoro ja iltavuoro. Niin. Ja yövuorokin on joskus. Joo. Ja kyllä me olemme harjoitelleet, että me turisti on vaan rauhallinen. Joo. Kyllä sillä on koirakin mukana. Niin on. Se osoittaa luottamusta. Niin. Konemies, mitenkäs täällä tällä hetkellä menee? Epätoivoisesti. Kone toimii hyvin kuitenkin. Toistaiseksi. Joo. No, saamme nähdä. Rauhoitteli tuossa turistia. Hyvä, hyvä. Jaha, siellä seuraa meidän... Pelastusvene. Yhteysvene. No joo, kutsutaan sitä tällä kertaa sellaiseksi. Yhteysvene, kun on turisteja. Niin, aivan. Ei ole kuulemassa. Kaikki on tällä laidalla, eikä mitään. Eikä vielä homo. Eikä vielä, ei edes kallistu montakaan astetta. Pitäisikö vatupassi ottaa käyttöön? Ei tarvii laivoissa. Kauniita, rauhallisia maisemia. Kapteeni tietää kyllä, että saarta päin ei ajeta. Turisti vaan on rauhallisesti. Kapteeni kääntää. Noin. Tän matsella, missä me ollaan käynyt. Mennäänkö sinne, missä me ollaan käynyt uimassa? Joo, mennään. Pitääkö turistilla mennä uimaan? Pitää. Tämähän on elämysretki. Ja siihen kuuluu uiminen muun muassa hyvin oleellisena osana. Ei miehistöllä, vaan turisteilla. Niin, vain turisteilla. Miehistö täytyy olla koko ajan valppaana. Aha. Se on tuolla päin. Missä? Siellä? Tuolla. Kohta se tulee sieltä, kunhan me ajamme sinne turvallisesti. Ne on lintuja, eikä ne kaikki ole lokkeja, ne on jotain isompia. Siellä on pieni hiekkaranta, jonne me olemme menossa. Mitä Eeva teki? Meinaisiko Eeva hypätä uimaan? Onneksi ei ole hypännyt. Onko lähellä pitänyt? Ei ole oikeasti. No ei oikeasti. Hän on vähän semmoinen hieno helma. Niin hän on. Hänen tassut vesisateessakin se musta sitten korkealta noin jalkojen. Ai ne tassut tastuvat. Ja pissaa mieluummin sisälle kuin sateiselle nurmikolle. Niin.
täällä konemestarin johtaja. Jaha, siellä se pienen pieni hiekkaranta on meidän ensimmäinen etappimme. Miltäs elämysmatkailijoista vaikuttaa? Olen sitten tosi rohkea, jos mä menen uimaan. Katsotaan. Tässä on meidän hiekkarantamme. Ei suuren suuri, mutta tehokas. Jaha! Mä alkan pukeutumaan nyt uittia varten. Ai jaha, selvä. Kiitos paljon. Olemme tällaisessa rannassa. Ja aurinko kilottaa sieltä suunnasta. Makkarat odottavat. Elämysmatkailija. Ja kahvi. Ja kahvi on tulossa. Kahvi ennen kaikkea. Siitä se tulee voima. Kyllä. Generaattori käy. Kahvin voima. Katsotaan, minkälainen operaatio se oikein onkaan täällä. Täällähän on kova myrsky näköjään. Jaha. Mitä nyt tapahtuu? Kahvi rupesi tulemaan. Vai niin? Joo, mielenkiintoista. Ei sen vakavampaa. Oliko se tämä vihreä laite? Vihreä laite keittää ympärille kahvi. Jaha. Ja siellä on laivaneito. Ja vene on ahtaalla pelastus. Ainoa pelastusvene. Me on juuri kokoutumassa rantakyyskyyn. Laivaneilta voisi vetää sen veneen vähän lähemmäksi laivaa, jos se auttaa. Minä sanoin, että perasato ei se mitään. Siellähän se on jo valmiina. Toinen miehet ei tiedä näitä. Nyt sieltä putoo meidän levykohti. Mutta ei se mitään, se tulee lähemmäksi meitä. Meidän laski. Samallahan me ajetaan rahtiakin tässä hieman. Kyllä sitäkin. Onko täällä nyt sitten menossa uintia? Onko kylmä? On kylmä. On se vähän itsensä kituttamista. Tämä on elämysmatkailua. Niin. Parhaimmillaan. Tämä on kallista elämysmatkailua. Olkaa hyvä ja uimaan vaan. Ai. Ja sinnehän mereen menee. No? Yks! Kaks! No niin. Enää ei olekaan niin kylmä. Onko siellä joku yli laidan vai? On. Yli laidan tilanne juuri menossa. Tietysti harjoitus. No, tällä kertaa harjoitus. Joo, aivan harjoituksia nämä. Jaha, siellä on laivatusta. Sito venettä, niin kapteeni määrää. Jaha, elämysmatkailija palasi. Upea. Upea. Luivankin kokonaan. Hetkinen, minä olen tässä työssä, niin minä en voi huvitella valitettavasti. On kyllä upea. Ihan oikeasti. Katso, miten leveä on mun hyvyä. Niin, kannatti mennä uimaan sitten kuitenkin. Jaha, laiva koira seuraa tilannetta tarkkana. Laivakoira, päivää. Mitäs laivakoiralle kuuluu? Onko kaikki hyvin? On tietysti. Täältä ikkunasta näkyy. Täällä on laivatyttö töissä. Laivatyttö laittaa lastia maihin.
huomaat, että poistuu kuva. Johtaja, konemestari tarkkailee hieman merenkäyntiä. Huolestuneena. Aivan. Naami on kuitenkin tulossa. Se on yhteysvene, ei pelaa. Ai niin joo, unohdin aivan. Maksavia asiakkaita mukana. Maksavia asiakkaita. Sitten kahden kesken pelastusvene. Meri tyrskyä kyllä aikamoitus. Jaha, täällä on lastin purkaminen käynnissä. Siihen vaan rantaan, hiekkarantaan, jos se vaan onnistuu. No kyllä meitä onnistuu. Siinä on meidän yhteysveneemme. Siinä aurinkokennon lataa. Meidän tuota akkumulaattoria. Näinhän se on. Vai mitä, johtaa konemies? Kyllä, aivan. Ja laivatytön kanssa näköjään ollaan sitten yksissä. Yksissä jälleen. Joo. Se on menossa näköjään kahvinjuonti. Kahvinjuonti. Pullakin on tarjolla. Mm-hmm. Ja kermaa ennen kaikkea. Kahvit kerman kanssa. niin kuin ennen vanhaa. No niin, aivan. Ja sokerikin on pohjalla. Sokeri jätetään pohjalla. Kyllä. Ja näin matkamme jatkuu rauhallisissa merkeissä seuraava etappi, jossa paistamme makkaraa. Käännämme ruorista parasta aikaa. Aivan. Kurssi 112.